No niin, terve hyvät katsojat. Se on Mindcrack FTB. Täällä, niin mikä tää on? LS Gaming serverillä. 4, 6, 8, 9, 10. Otetaan noita tosta. Ja sitten viedään ne generaattoreille. Tuomaan virtaa tänne meille. Tänne alakertaan. Sieltä ne jyllää, sitten meille virtaa. Ja siellä on vielä edellisetkin jäljellä. Ja sitten tuoda uusi, viedään ne takas. Niin. Täältä näin. Tässä on Place Farmi. Saadaan plaserodeja ihan hyvin. Niin kun sieltä näkyy melkein 800 stäkkiä. Ja tälleen. Pitää käydä jetpack lataamassa. Muutama MFSU löytyy. Ai niin se jetpack. Noin. Matterfabrikaattoria ja... olisiko näitä 20 näitä MFSUita tällä hetkellä. Lisää tulee. Mutta virran tuotanto on tällä hetkellä vähän pieni, kun noi vesimyllyt otettiin tuolta pois käytöstä, kun ne lakitti serveriä niin paljon ja sillain, niin ei voitu niitä enää käyttää. Mutta nyt käydään katsomaan paljon tuota netherräkkiä. On tullut tuolta nether-kuorrystä ja sitten käydään katsomaan niitä se kuorry. Aha, täällä on jo täyttä viimeinen parrelubrake tulossa. Pitää hakea uudet parrelubraket, että saadaan noin mahtuun tonne. Sieltä muutama. Noin. Mukavan nopeat nää kuantumit. Noin tänne. Viedä tänne. Tohon ja tohon. Noin. Nyt siitä mahtuu sinne. Sitten on enstoneakin vähän. Sielläkin on ollut guarre, niin oho, tännehän on tullut pyriteen noita aika hyvin. Joo, nyt mennään katsomaan sinne Netheriin sitä kuorryä. Mites siellä menee? Yksin ollaan. Joo. Noin, portista. Vähän kurkkipeä, kun kipeänä ollaan tässä ollut jo kohta viikon. Aikaa kuvailla tässä nyt sitten. Noin. Kuorrylle. Onkohan se jo pitkällä? Eilen laitettiin se tänne pyörimään. Tai mä laitoin sen oikeastaan melkein kokonaan yksin. Täällä, oho. Siellä on laavaa vähän kunnolla. Pitää käydä se peittää. Joo, täällä sai pumppaa hyvää tahtia. Nyt hetki tässä, että saadaan vietyä sitä tänne. Tai peitettyä noi laavat tuolla. Joo. Noin. Riittäisikö toi? Ei kyllä varmaan riitä. Miten? No viipas. Ei mitään. En kiroile. Ei tuu valitusta siitä. Joo, minor problem. Nyt laitan sammuttaa ton guarrin ja... Tai antaa sen mennä sinne. Onko siellä alalla? On. Joo. Uusi huone piti tehdä tänään resyklereille, että saadaan scrabia tehtyä. Pikaksi menee yksi trikki ja uusi tulossa. Ajateltiin, että se tehtäis niinku tänne. Johonkin tästä kaivettais.
Mä mietin miten se tehdään ja katon sitä, niin palataan sitten. No niin, tohon aloin kaivaan sitten uutta huonetta. Tähän tulee semmonen, mihin tulee resyklereitä ja sitten scrapia tuotetaan. Niin, että mä tässä tätä kaivelen ja ai niin, virta loppu. Pitää mennä sitten aloittaa. Kun mulla on lappakki nyt tuolla persona safeissa, enkä mä saa kestä sieltä. Koska olen laiska. En oikeesti ole laiska, mutta ehkä mä vähän oon, jos en jaksa mennä tuolta läheltä hakeen sitä. Mutta palataan sitten, kun mä saan sen valmiiksi. Se on varmaan vähän tylsää katteltavaa, että kun mä kaivan. Ja mulla ei nyt mitään selitettävää. Enkä jaksa seuraasti puhua, kun kurkku kipeä. Niin kuin varmaan huomaa, että vähän allapäin ääni tolla menossa. Niin jatketaan sitten. Tuossa just rupesin miettimään, että kuinka iso huone me tästä tehdään, kun tänne tulee 8 resykleria, retrieverit, niin sitten pumpataan ne pois tonne barreliin, mihin tulee scrapia johonkin kulmaan sitten. Mitäs mennä? Olisiko tää sopivan kokoinen? Tää vois kyllä ihan hyvä kokoinen olla. Käydään viemässä. Tänne. Tonne sitten. Otan sileetäkin. Otan normistonee täältä vähän se. Saadaan seinät tehtyä. Ja suinkaan mä en asu täällä pasessa yksin, että täällä asuu Hilpe, Pete ja Temsku mun kanssa. Ollaan tällainen tänne väsäilty niitten kanssa. Silleen. Nytten stonee tänne. Tätä securityä tulee vähän liikaa tuolla. Mä voisin kyllä tässä välissä näyttää sen poran, kun meillä on poralla ollaan porattu tää kunnon tunnelit tonne suuntaan ja sitten tonne suuntaan menee semmonen vähän päälle 1000 blokkia ja nytten meillä oli se pora. Se näkyykin tuolla eessä. Tosta. Se kaivannut tästä, en tiedä kuinka pitkälle, en muista. Sitten tässä tällainen pora. Hilpe rakentanut, ainakin pääosi. Tällainen. Tuolta me just se tuotiin, kun me viedään tää nyt takaisin tonne pohjalle, että me saadaan timantteja ja sellaista hankittua sieltä. Noin tuolla laitetaan noin. Ja sitten mä vein omaa johonkin persoonaliin täältä ne viet jutut, mutta tosta noin laitetaan tohon. Ja nyt kun tuli se personal safe mainittua, niin mä voisin käydä hakemaan sen mun sen lappakin sieltä. On niin ihanat kyllä nää kuvantamit. Tuolta lappekki. Missä ne dirtit joutuu? Missä tonne? Näin. Sitten mitäs resykleeri tehdään? Resykleeri. Ja niin. Jos mä teen 16. Noin. 16 ja 16. Mitä nyt sekoilen tossa? Noniin. Tollain. Toi ei oo tyhjä. Missä olisiko täällä jossain tyhjä projektable, että voitais se sinne väsätä? Siinä. Tollain. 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 Sitten haetaan täältä. Ei täältä. 2 tärkeää dirttiä. Tuolta. 2. Noin. Tuollain tuonne sitten. Kompressori. Lisää noita jonkin verran tosta on jopa. Asian energiakristalleja noin. Tulossa meille näköjään. Tosta 8 tollasta.
Just riitti. Aivan kun... joo, aivan. Stackille saa 8. Sitten tarvittiin lisää sitä. Sitä pitää ruveta kohta paistaa lisää, koska sitä paistaa. Kuulostaa tyhjältä paistaa kiveä. Kuitenkin. Noin. Koski mikki vahingossa. Noin. Sitten vähän vielä tosta lisää. Noin. Sitten siihen tarvii vielä elektronic-sirkuitteja. Olisiko meillä niitä täällä jossain? Masinoja. Ei, täällä on vain data control-sirkuitteja. Mä en jaksa tehdä sirkuitteja ikinä. Sirkuitteja niitä kun niillä on ärsyttävä. Elektromia. Mulla oli sitä refinadöörä, niin sitten kaapeleita. No niin justi. Kun meillä on toi kopperi, okei, ei se olekaan lopussa enää. Se oli yhdessä ajassa lopussa. Sitten joku käydään hakemassa lisää näköjään. 16 varmaan riittää. No, tonne. Sitten noin. Oho. Ups. Nuggetteja. Ei ollut ihan tarkoitus tehdä niitä. Noin. Tuli yksi liikaa noita. Noin. Sitten rupperia jostain. Eiks sitä täällä? Kyllä meillä sitä on ollut aika paljon. Toi. Ei. Näin. No. Käydään hakemaan sitä sitten. Eiks ne varmasti ollut täällä? Mä vaan en nähnyt sitä äsken. Joo, ei oo. Onks näitä riiteppejä? Ei. Tehdään lisää. Puuta meillä on ihan kunnolla. Näin. Siitä. Ei, väärä koko ajan. Tuosta. Hyvä. 3 pitäis riittää. Syödään. Otetaan muuten samalla toi farmihuone täällä. Täällä on lehmiä. Biomassaa tuotetaan täällä. No, noitakin on tullut ihan kunnolla tosta ylimääräistä. Älä niin jaksa, kun tänne spawnaa näitä, niin menee hermoja vähitellen. Näin. Kaktusta, viljaa, meloneja ja maissia ja tällaista. Ja sitten on tää rupperifarmi. Jetpack selkää ylös. No niin, paljonko me tarvitaan näitä? 30. Noin, noin, noin. Tuosta. 18 vielä muutama. 21. Et jaksa kerätä kaikkia tästä. En tarvii enempää. 30. Paitsi että näistä saa... Toi riittää, mutta kun niistä saa 3 yhdestä, eikö ookin? Jos ne ekstraktoi vai millä se piti tehdä? En mä muista. Eikö se ekstraktorilla? Joo, 3 yhdestä. Niitä tarvitaan 30. Noin. Sitten tohon. Riittääköhän toi meillä? No, tarvitaan niitä. Niin näitä kehitettyjä solarpaneeleita, advanced solarpaneeleja ollaan tekemässä. Kun se tosiaan jouduttiin lopettaa FPS-droppien ja noitten serverilagin takia se meidän vesivoimala. Ei pystynyt pelaamaan enää kunnolla, kun lakas niin paljon. Noin. Just sopivasti saatiin 8. Tuohon ja sit siellä se päälle vielä tulee glowstone. Oho, vähän lakas. Tuolta dustitsesta. Eikö se on sulfuri? Tuossa on glowstone. Tehdään samalla
pois. Noin. Kaapelit sitten toi. Sinne noin. Noin tonne. Noin, Slimäkin on ihan kunnolla. Laseploaderi on vaan. Onks Sploader? Oh. Niitä on ihan kunnolla ja sitten joo. Mikäs tossa on väärin? Ei kun niin ne kompressorit eikö noin? Hyvä. Noin. Siitä niin, 8 resykläriä. Viestikin tuli puhelimella, en nyt pysty kattoo. Ai, no voisin mä kattoo sen, mä katon samalla paljon mä oon kuvannut nyt. Että nähdään kohta. No niin, takas. Ja sitten ollaan nyt 15 minuuttia kuvattu, joten joku 5 minuuttia mä ehkä kuvaan vielä. Mutta nyt, ehkä enemmänkin, mutta nyt me tarvitaan näitä filttereitä. 8 kappaletta. Kople. Mä otin sitä ehkä vähän liikaa. Mulla oli sitä jo valmiiksi. Joo. Se kultaa, joo. Kultaa. Se alkaa olla vähissä. Siis tekee aika paljon. No joo. Noin. Kahdeksan tollasta. Sitten tarvitaan reloi. Niitäkin tarvitaan 8. Niinku enakkaas, mä katon nopeasti yhden jutun muuten. Tuli mieleen, että joo, palaan kohta. No niin, huudettiin tonne alakerrassa käymään, niin piti käydä nopea siellä katsomassa. Joten niin, relaa. Onneksi jäi tänne. Mä ois varmaan unohtanut muuten sen. Eli puuta. Joo, mulla sitä valmiiksi tuo. Puuta. Noita, hei, noita puu kesken. Niitä on enää 8. Ja noihin kohtiin puuta ainakin. Oho. Noin. Transposerit ei oo mitään. Bufferit. Joo, ne on helppo tehdä. Meillä pitäis olla muuten noita valmiina jossain täällä noita. Tuolla. Oho, tänne. Noin. Ei saada muuten tarpeeksi näistä maailmaa. Joudutko? Onneksi kaikki on valmiina täällä. Okei, no joo, teen niitä silti lisää. Ihan kunnolla nyt. Noin. Noin sitten. Nyt sitä puuta lisää. Ai. Joo. Puuta lisää, niin sitten hyvä tulee. Se on tehty bufferit. Sitten pitää tehdä niitä transposereita. Oho. Mä vihaan sitä, kun pitää tehdä näin pitkän kautta näitä. Eiks yhtään niinku nopeammin voi saada niitä tehtyä? Noin. Sitä bufferit. Tonne. Kuinkas tota tehtiinkö? Siellä on 2 tollasta. Sitten Diamond Handsaw. No niin, onko se sitten jollain toisella? Jos meillä on noita valmiina noita juttuja, niin se on huono homma. Mä joudun varmaan tekemään sitä. Oh, tuossa on ollut kumi. Joo. Mä joudun varmaan tekemään uuden timanttisen sahan. Se tarvii ainakin noin. Dia. Mont. Handsaw. Tossa. Sitten 2 rautaa. Tikkuja.
lisää tikkuja. Noin. Sieltä. Mulla on ainakin oma, niin ei tarvitse käyttää kenenkään toisen. Saa ihan kunnolla näköjään. Redstone. Sitten onks tuo valmiina? Ei tietenkään. Ikinä mitään on valmiina. Tonne. Koali loppuu ihan just. Sitä pitää mennä mainoon. Sitä ei oo enää kyllä paljon. Noin. Noin. Sieltä tulee. Paitsi että meillä on tää virta lopussa. Tai sitten ei. Eilen oli. Mä ajattelin, että se pora on vienyt kaiken, mutta ei sit ollutkaan vienyt. Eiku niin sanoo paikoilla. Aivan. Urpo. Mikä urpo? Joo. Vielä muutama, sit me saadaan ne bufferit. Ja niin vois katsoa miten transposer tehdään. Noin. No se on aika halpa. Otetaan nyt palaa sinne. Tarvitaan kuitenkin myöhemmin. Noin. Sitten pistonit. Kiveä. Kiveä. Miksi se vie tuohon ylös päälle? Joo. Tohon. Sitten pistoni, joo, se on siellä redstone. Puuta. Tarvitaan noita 8, joten täältä saadaan vähän puuta. Pitäisikö toi? Ei se riitä. Tarvitaan vielä muutama. Toi riittää. Noin sitten redstone. Laitan ne sieltä, ettei nyt käytä turhaan sitten toi. Vai tekikö siellä kaikesta redstoneista? Teki. Juu. Mä chestelemme kun tuolla. Väärä mesta. Tonne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Noin. Se on filterit, transposeri sinne. 8 noita. Tuosta. No niin. Paitsi että nyt tarvitaan vielä barreli. Onhan meillä... No kun niin täällä on niitä barreleita valmiina. Noin. Tuohon vaikka. Sinne tulee scrabit. Mä tässä nyt mietin, että miten mä tämän huoneen toteuttaisin, että palataan kohta. Jos... Niin, joo. Tässä tulee kyllä aika paljon näitä pätkäsyjä, mutta ei se voi mitään. Tää on eka video, niin pitää vähän mietiskellä, kun aloittelija. Vähän kun jännittää ja silloin ei mä nyt hirveästi jännitä, mutta muut sellaista, niin vähän pitää mietiskellä. Noniin, palataan kohta. No niin, nyt mä sain jonkinlaisen idean. No joo, en mä varma. Ikinä en edes käyttänyt näitä, mutta... Oho, heti väärään kohta. Filtteri tulee tohon chestiin kiinni. Tuonne oli pakko kaivaa tollanen, että mä pystyn tekemään tän sillä hienosti. Joo, nyt se on oikein. Noin nyt vielä pois tuolta, ettei niitä ruveta pumppaan sinne. Tohon väliin tulee toi. Katsotaan vois jotenkin paremminkin tehdä, mutta... Tehdään tänne näin. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Joo.
Mennään vaan nukkuun tässä välissä. Kerran pyydetään, ollaan ystävällisiä. Joo. Siitä. Kerran kaveri haluaa, että nukutaan, niin nukutaan. Mutta reseclarinen pitää pistää ylhäältä päin se, että ne menee sinne oikeaan paikkaan. Ja oliko siinä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Joo, just oikein määrä. 8. Sitten tosta päältä, kun muuten ne menee tonne. Kait. Niitä tarvikkaa. Näin. Sitten laitetaan tohon noin. Niin sinne voisi laittaa. Sekuntia. Ei sekuntia. Kyllä siis lisää. 10 sekuntia. Se voisi olla hyvä. 10 sekuntia. Joo. Sitten tonne jätetään toi. Katsotaan nyt sitten ottaakseni. Mä tein ite aina nää redstone engineillä ja transport pipeilla, niin joo, toimii se. Sitten se menee tonne, niin joo, se pitää pistää sellainen. Tää. Se tulee tuolta, katsotaan toimiiko se nyt. Ja jos se menisi nyt tonne, kun se meni äskenkin tonne. No niin. Sieltä se menee. Ja noin, oikeaan paikkaan. Sitten ne pitää vielä vetää virrat. Ja sitten vielä tonne pitää pistää ne tosta jotenkin. Tarvitaan tähän noita filtreitä kyllä lisää. Joo. Teen se sillä. Joo, mä teen sen nyt, kun tästä tuli jo niin pitkä tästä videosta, että mä teen sen nyt off-kamerana, niin nähdään kohta. No niin, en tiedä onko tää nyt ihan mikään maan paras ratkaisu, mutta näin tää ainakin toimi. Kokeilin. Että voidaan testata, että tuleeko se tässä scrappia sitten. No niin. Nee. Sitten mä en tiedä miten niin hirveä ajattelee, kun sanoo, että tehdään tällainen, niin, että miten se tonne saa sitä kople. Että tuleeko sitä käsin sinne. No niin. Sitten tulee scrappi. Toimiiko? Joo, hyvä. Nyt se toimii. 11 yritin tossa, mutta se ei oikein toiminut, joten... Mutta nyt se toimii. Sinne tuli. Joten saatiin nyt tällainen aika, joten... Eikös tää video tässä? Mutta sellaisen lupauksen mä tein itselleen, että mä yritän kuvata mahdollisimman putkeen nää videot tästä lähtien, ettei tule tällaisia pätkiä koko ajan vaan. Mutta muistakaa tykätä, sitten tilata ja kommentoida ja antaa hyvää palautetta ja että mitä voisi tehdä paremmin ja sillä lailla. Se on nyt moro!